hei, täällä on nyt käynyt tällainen juttu. Mitäs tässä on nyt tapahtunut? No siinä on joku kussu päälle, pojat, pikkupojat. Tätä. Ei tytöt voi mennä tuonne, kun tässä on pissa. Ja lahtialle. Mutta tässä näyttäisi olevan tällainen paperi. Ootko koskaan miettinyt, kun otetaan tällainen paperi ja pyyhkäistään ja heitetään se sinne päätösmallia? Mä en aio pyyhkiä toisten kusta siihen. Mä voin. Mä en voi koskea siihen. Se on älle, se on bakteeri hyökkää. Se ei haise ollenkaan. En mä haista ollenkaan. Voi mä siihen voi koskea. Kato, nyt tuli tyttö. No niin, kato. No niin, ei sinua enää mitään. Mitäs nyt suu pannaan? Niin. Voiks nyt tulla pissille? Pääseeks pissalle nyt? Jos tekee tälle, en mä muuten voi koskea siihen. No ei se ole enää pissas, kun se on putsattu. No mä oon peruskalla. Siinä on bakteereita siinä. Bakteereita? Niin, se on epähygieeninen. No ota suihku, mä pesen sen. No mä voin pestä. No ei passi mieltä. No ei uskalla. Sulla tulee eteen sama asia aikana. Joo, joo. Mä voin pestä sen. No sä voit, kato, tässä on sellainen, mikä pesee. Kato. Anteeks. On yksi ihminen, kato. Se haisee kamalaa. Hyvin saa. Ne on hei mun sukat, mitkä täällä haisee. Eikä se kussi. No niin, kannattaa olla varovaisin. No niin. Mun nyt se on se sama kyyhy, missä on pissaa. No hyi! Nyt se levii sit se bakteeri siinä. Niin. Tuiks tänne meihin? Mut sähän et voi enää käydä ollenkaan täällä. Mä menen aina kertaan pissalle. Moikka! Ai no et varmaan mee. Onks tää tän talon ainoa WC? On. Tän kämpän. Onhan. Nyt se menetti äitille pissalle. Menee muuten hankalaks tää elämä, jos niinku... Tällainen pikkuinen murauspuola tekee tota. Joo, kato tällaista. Kato, on joku, joka tekee jotain. Niin. Niin, mutta toi pyyhki ton, millä se pyyhki no tota pissaakin. Ja nyt sinä ottaisin tuohon maton päälle. Mä en pese tuota mattoa, sä peset sen maton. Ja myös ton pyyhkeen, koska mä en niin koske. Mä en niitä laita tonne. Teini. Teini. Odota vaan, kun sun tulee se teini. Ihan oikeesti. Odotan sitten. Onko se hyvä nyt? Joo. Nyt kun se kuivuu siinä, niin kukaan ei tiedä mitään. Onko se hyvä? No niin, kato meidän likka. Onko se niin pinttu? Kuinka monta kakkaa tosta pöntöstä on mennyt läpi? En tiedä. 300. Pissa. 300. 300. Onko näin paljon mennyt? Näin. Kuulkaas kansalaiset. Näin me saamme tehtyä teille laadukasta YouTube-viihdettä perheestä, missä on eri-ikäisiä lapsia ja tässä on varhaisteinejä ja kaikkia ja tämmönen perheen nuorimmainen otti sitten tämän asian hoitaakseen, otti ratin käteen ja antoi mallinäytteen siitä, kuinka pikkunen pissaluraus, mikä on vahingossa tuohon pöntön päälle mennyt, niin se hoitui siitä pois. Mutta nämä laiskat teinit, ne vaan purnas ja möykkäs ja öykkäs, että ei, ja yksi lähti pissille jonnekin toiseen paikkaan. Että mitä ilmeisimmin tässä oli suuresta pissiongelmasta kysymys, liekkö tämä oli pissiprobleema. Niin, mutta ei mulla taas muuta. Moi moi.